Turbo Pubi-niminen chili, joka on vaan tällaista vähän keskivertoa vahvempaa. Ja jos haluatte mennä sinne mittarin yläpäähän, niin älkää syyttäkö sitten minua. Mutta siis virallisesti tällä puraisulla, jonka kohta teen, avaan tämän chilifestarin. Kiitos. Ollaan oltu tyytyväisiä joka vuosi siihen, mitä täällä on niin saatu aikaiseksi, että on tosi ilo olla täällä paikalla. Totta kai nyt kaikkea haluaa aina maistaa, mitä on tarjolla. Kyllä nyt on niin kuin tänä vuonna varsinkin, viime vuonnakin jo huomasin hyvin sen, että mitä uutuuksia oli tehty, esimerkiksi makkaroita, ruoka-annoksia, ihan niin kuin special eriä jostain chilituotteista tai drinkeistä, olutta, muuta, niin ihmiset ihan niin kuin sankoin joukoin tulee etsimään juuri näitä. Ja tästä tapahtumasta onkin jo tämmöisten vahvempien makujen ystäville ja chilin ystäville muodostunut sellainen tapahtuma, jolloin ne bongaa niin kuin ihan aallon etuharjalla, niin kuin etulinjassa uusia tuotteita, että mitä tässä niin kuin omassa alakulttuurissa tapahtuu, että mikä on nytten uusinta uutta ja miten vanhat on kehittynyt. Vähän alkaa kaikki tulemaan. Ei pahasti. Maistuu nakamuoritsia. No jäkä tulista. Iskä tuli etsimään kaikenlaista, mutta me tultiin vain tänne katselemaan. Ihan nopeasti tuli pyörähtää, mutta kyllä tässä puoli tuntia jo vierähtänyt. Steven SM-kisat. Syöntiaika on tää Cooperin testin 12 minuuttia. 5, 4, 3, 2, 1 ja ei kun syömään! Eli 70 mä söin ja tavoite oli viimevuotinen 69 saada rikki, että yhdellä tultiin paremmaksi. Chilikahvi se oli tosi hyvä. Lemon. Vielä ehkä niinku ruoanlaittoa, mutta ei ehkä enää semmonen, että itselle, että niitä niinku välipalaksi söisi. Tässä vaiheessa ne on vielä yleensä aika ennakkoluuloisia ja katsoo, että nyt tulee kyllä jotain tuskaa. Tää on vielä mietoversio. Terve kaikille, mun nimeni on Marko Poppamiehestä ja tänään mä teen teille chili con carne. Eli biisin nimi pitää vain tietää, ei tarvitse tietää esittäjää. Chilin syöntikisat on ollut maailmalla jo 30 vuoden ajan, niin aina erilaisten chili-festivaalien niin kuin kohokohta. 4, 3, 2, 1, go! Tää on lisää chiliä suuhunsa. Vuoden 2013 mestarituloksella 109,7 grammaa Mika Suhonen! Aivan huikeat fiilikset on kyllä yllä tällä hetkellä. Nyt se chili takia tän tultiin eikä sateen takia.
meni vähintäänkin niin kuin oli odotettu ja on selkeästi ollut tapahtumalle kysyntää ja tähän ainut tällainen tapahtuma laatuaan Suomessa, niin tosiaan chilipäät tuli sankoin joukoin paikalle lauantainakin, vaikka vettä sateli. Kaikki on mennyt muutenkin hienosti, että ei ole ollut mitään suurempia ongelmia ja muuta ja ohjelmanumerot on sujunut hienosti, tuotteista on tykätty ja kaikki on ollut iloisella tuulella.